Hyvä Hotonen, rauhas vaan. Anne kiinni. Anne kiinni ja hyppää kriitti. Vai rauhas otteita. Just noin nyt. Just noin. Rauhas vaan taaksepäin. Hyvä. Kaiva. Hyvä. Pidä. Paino yllä vaan. Liiku eteenpäin. Nyt paino alhaalla, että vatsasta tulee kitkuun. Ereille. Jää siihen, valtio ylös. Rytmisti sitä. Muista hengittää. Jää siihen, ei pääse mihinkään. Paho. Hai rohkeasti otteet vaan. Hyvä, loppuasti. Hyvä, pidä siitä. Hai, hyvä. Yes. Siinä on paikka. Nyt pidä paino päällä. Hyvä, sait edun. Paino päällä, vedä kaveri itteespäin ja... Hyvä, noin, pidä paino siinä. Hyvä. Nyt ihan rauhassa. Pidä koko ajan paino, jalat suoraksi. Toinen käsi siitä hartian kohtaa. Selkämaa, hyvä. Hyvä, noin, ei mitään. Jatkuu, hyvä. Uudesta otteet, liiku eteenpäin vaan. Rauhallisesti eteenpäin. Näyttää passiiviselta, jos pakittaa. Hyvä just noin. Rauhas haet niitä rannekontrollia, rannetta ja niskaa. Hyvä noin. Noin, siinä on. Hyvä, päälle, yes! Piste tuli, pidä se mountti. Hyvä Hotanen, siitä haet kuristusta. Haet se ylimmäisen käden alta. Haet käsitriangeli ylimmäisen käden alta, just sitä kautta. Nyt osaa varo jo, pidä paino oikealla polvella koko ajan, ettei kaveri haista halfia. Hyvä. Hyvä, paino alas, hyvä, loistavaa. Nyt paino sinne alas. Anna yhdistää käsiä. Paino vasemmalle lantiolle. Hyvä! Vittu jees. Kiitos.